Ei, nimeni on Shaban Ahmedzai ja työskentelen tällä hetkellä suomalaisessa cleantech startupissa. Ja ennen kuin mä kerron, että mikä on mun työkuvakin nimi ja mitkä kaikki kuuluu mun työkuvaan, mä ajattelin, että mä ehkä kerron teille vähän taustaa siitä, että miten mä olen päätynyt tänne alakoulusta, eli ala-asteesta lähtien haluaisin hävittäjälentäjäksi, mutta sitten kun pääsin lukioon ja mulla selvisi, että näiden silmälasien takia minusta ei ole hävittäjälentäjäksi, niin minun piti vähän niin kuin miettiä mun koko elämä uudestaan. Ja siihen aikaan mä olin ajatellut, että hain yliopistoon opiskelemaan fysiikkaa, ja se olisi mun kakkosvaihtoehto. No, siitä tuli sitten plan A, plan B sijaan. No, aloitin sitten opinnot Turun yliopistossa, sain sieltä kandin ja heti pidän lähdin vaihto-opiskelijaksi Etelä-Koreaan. Kun olin siellä yliopistolla, niin sain mahdollisuuden työskentellä Samsung-laboratorion kanssa. Siitä kautta tajusin, että miten voisin jatkaa urassani, jos en halua opettajaksi. Tiesin, että minusta ei ole opettajaksi, vaikka opettajan ammatti on tajuttoman hieno ja upea, minulla yksinkertaisesti ei olisi riittänyt kärsivällisyys sellaisiin työhön. Joten kun olin Etelä-Koreassa ja pääsin sinne sen yliopiston fysiikalaitoksen laboratorion töihin ja sitä kautta pääsin Samsungin kanssa tekemään yhteistyötä, niin tajusin, että saman asian voisin ehkä mahdollisesti tehdä täällä Suomessa. Joten kun palasin takaisin Suomeen, menin suoraan Helsingin yliopiston fysiikan laitoksen, fysiikan laitokseen. Ja sitten siellä mä kysyin neuvoa siitä, että miten mä voisin päästä mukaan johonkin laboratorion harjoittelijaksi, opiskelijaksi tai muuten ihan siis jotenkin siis tekemään jotain, koska mä haluaisin kokemusta. Puhuin muutamaan Helsingin yliopiston opiskelijoiden kanssa, puhuin muutaman opettajien kanssa ja lopulta sitten päädyin hakemaan paikkaa, siis tutkimusavustajan paikkaa Helsingin yliopiston fysiikan laitokseen elektroniikan tutkimuslaboratoriosta. Siellä sitten olin aika kauan, siis opiskelun ohella siis tehtiin erilaisia tutkimustöitä siellä laboratoriossa. Sitä kautta sitten mun kokemus tällä fysiikan alalla lisääntyi. Fast forward vuoteen 2017, kun perustettiin tätä Altum Technologies-yritystä, joka siis hän periaatteessa sai alkunsa siitä, että meidän toimitusjohtaja tuli meidän laboratorioon, kysyi meidän profalta, että tarvitaan tällaista palvelua, joka tekee teollisuuspuhdistusta ultraäänellä. Tietenkin meidän profa sanoi, että eiköhän se ole mahdollista. Sitten mun graduohjaaja lähti mukaan tätä projektia kehittämään, tai siis tätä laitetta, mitä meillä on täällä startupissa käytössä, sitä kehittämään ja no, nyt meillä on asiakkaita ympäri maailmaa. Me sen lisäksi, että tehdään siis teollisuuslaitteiston puhdistusta ultraäänellä, me myös tehostetaan erilaisia prosesseja ympäri maailmaa. Ja mun työkuvan sen lisäksi, että minun pitäisi osata meidän teknologia, ymmärtää sen, niin kuuluu se, että mä tutustun asiakkaiden prosesseihin, erilaisiin siis tuotantoprosesseihin, ja sitten suosittelen heillä sen mahdollisimman kattavan tapaa sekä pitää heidän laitteistoa puhtaana, että puhdistaa niitä tarvittaessa ja mahdollisesti edesauttaa heidän tuotannossa. Mitä muuta mun piti teille tästä mun työstä kertoa? Ai niin, joo. Eli jos te haluaisitte saman alan, eli jos te haluatte tehdä startupille töitä, jos te haluatte tehdä asiakaspalveluun pohjautuvaa teknillistä työtä, niin se onnistuu ihan miltä alalta tahansa. Jos haluat fyysikoksi, niin kuin mitä minäkin olen, niin sekään ei ole mahdotonta. Siis jos joku sanoo, että sä tarvitset maailman parhaimmat arvosanat matematiikassa, fysiikassa tai kemiassa, ei pidä paikansa. Kyllä siis
loppujen lopuksi se ei ole siitä, että osaatko pyöritellä numeroita, vaan enimmäkseen se on siitä, että osaatko soveltaa sitä tietoa, mitä sulla annetaan. Ja se, mitä mä voin ainakin taattaa, että yliopistossa se fysiikka, mitä me opiskellaan, niin se on ihan eri kuin mitä siis lukiossa tai yläasteella opetetaan. Että ei muuta kuin vaan hakemaan, yrittämään, ja mä oon ihan varma, että kyllä pääset yhtä pitkällä kuin minäkin, tai jopa pidemmällä.